Joo, tervehdys. Mä oon Mikko Keinonen ja Heinäveden muinaisseuran perustaja ja puheenjohtaja. Kerron siis muinaisseurasta. Heinäveden muinaisseura on perustettu vuonna 2018 ja ajatuksena on kerätä ja levittää tietoa Heinäveden muinaiskulttuurista ja yleensä muinaiskulttuurista laajemminkin. Tässä seuran historia ei kauempaa. Eli professori Juha Pentikäinen rupesi tutkimaan Heinäveden pyhiä paikkoja joskus 2000-luvun alussa. Ja 2009 Juha pyysi minua kuvaamaan. Ensin käytiin kuvaamassa Lotinvuorta, jossa on Pohjois-Heinävedellä Palokissa tämmöinen selkeä niin kuin vanha pyhä paikka. Ja sitä rannasta on löytynyt myös yksi iso laattakivi, jossa on hakkausjälki, jotka on harvinaisia Suomessa. Mä olin siis siellä kuvaamassa. Se oli sinänsä hauska kokemus. Mä olin edellisellä viikolla just lentänyt kuuma-ilmapallolla Heinävedellä ja sitten mä pääsin siellä ryömään luolaan, ja mikä oli hienoa nähdä oma kotipaikkakunta niin kuin kahdesta hyvin erilaista näkökulmasta. En ihan sukeltanut, mutta kuitenkin se meni maan alle käytännössä. Ja sitten Juhalla oli ajatus, että laajennetaan tätä projektia. Me haettiin ja saatiin Etelä-Savon kulttuurirahastolta 9 000 euroa Heinäveden pyhät paikat -projektiin, jossa siinä oli sillä tavalla budjetoitu, että meillä on 5 kuvauspäivää ja sitten niistä leikataan videoita. Kierrettiin meillä oli 2 sessiota, kierrettiin kaikkia 51 kohdetta, joista taas 2 taisi olla Heinäveden ulkopuolella. Ja kuvauspäiviä tuli itse 8, kun oli budjetoitu 5, mikä tarkoitti sitten käytännössä sitä, että meillä ei ollut enää yhtään varoja leikkaamiseen. Ja sitten mulla oli vähän yli 20 tuntia videomateriaalia näistä paikoista. Siinä oli siis silloin Juha Pentikäinen ja geologi Aimo Keijonen oli koko matkan mukana, ja osassa kohteista oli myös arkeologi Timo Miettinen. Että heidän kanssaan siis kierrettiin näitä paikkoja, ja sitten mulle jäi sitten vähän yli 20 tuntia tämmöistä niin kuin videomateriaalia, jota mä sitten yritin aina välillä vähän leikata, mutta se on kuitenkin sen verran työlästä, että sitä ei ihan niin kuin talkoilla oikein tahtonut onnistua. Ja mä monta kertaa annoin sitä monille harjoittelijoille ja muille, että tätä leikattua, jos kukaan ei saanut sitä oikein mitään aikaa. Mutta sitten muutamaa vuotta myöhemmin tutustuin Ukko Kärkkäiseen, heinäveteläinen yrittäjä, tutustutti meidät. Meillä oli ajatus semmoista, että mä olin silloin, tässä on kohta Juuret syvällä kivessä -elokuva, sen itessä mulla oli ajatuksena, että mä haluaisin kertoa sen elokuvan tarinan ihmisille. Ja tuossa tuolla Kermäjärvellä on, Kermäjärvi on siis Heinäveden sisämeri. Ja on kokonaan kunnan alueella oleva 30 kilometriä pitkä järvi, joka pitää aina kiertää, kun menee toiselle puolelle kylää. Kermäjärvellä on tiedossa 5 lapinrauniota, eli pronssikautista röykkiöhautaa. Tai ainakin 5. Ja näistä yksi on Hoikansaaren hauta, joka on tässä Hoikansaari ja Linjasaari vierekkäin. Ja nämä on kumpikin myös luokiteltu valtakunnallisesti merkittäviksi arkeologisiksi kohteeksi. Ja Hoikansaari on tavattoman kaunis, semmoinen kallioinen saari Kermäjärven pohjoisrannalla. Ja siellä on siis sen päällä, kallion päällä on siis tämmöinen hautaröykkiö, joka on tosin ryöstetty joskus 1700-1800-luvulla. Kyläsepät ryösti siis näitä röykkiöhautoja, koska ne ehti sieltä metalleita. Mutta joka tapauksessa todella vaikuttava paikka, ja sen hautaröykkiön vieressä on uhrikivi, joka on selkeästi asetettu siihen. Ja Timo Miettinen, arkeologi, joka on tutkinut siis lapinraunioita ympäri Suomea ja näitä hautaröykkiöitä, eli hiidenkiukaita
länsirannikolla, joka on vähän samankaltaisia eri kulttuuripiiristä. Timo sanoi sitä, että tämmöinen yhdistelmä, uhrikivi ja hautaröykkiä yhdessä, että tämä on aivan ainutlaatuinen. Ja sanoit sitten, että kun se näytti sitä uhrikiveä mausta vielä muokattu, että sitä on vielä ihminen muokannut, tämä on ihan sensaatio. Ja sen jälkeen mä kävin, se oli tässä semmoinen paikka, muistan siellä niin kuin ensimmäinen kerta Hoikansaaressa. Oli vielä, kun Timo Miettinen kertoi, miten pronssikautiset tai miten nämä hauat sijoitettiin, että ne oli yleensä korkealla paikalla, missä on näkymä veteen. Ja sitten mä muistin, että mun isä oli kuollut 1,5 vuotta aikaisemmin ja isän hauta on Heinäveden kirkonmäellä silleen, että siinä on, siitä näkyy semmoinen kaistalle puitten välissä, että siitä näkyy Kermajärvelle. Ja se miettii, että näkyyköhän täältä sinne. Ja sitten mulle muutenkin tuli ehkä siellä semmoinen oivallus siitä, tai koko oikeastaan sen viikon aikana, näistä asioista, mitä Juha Pentikäinenkin kertoi näistä vanhoista rituaaleista ja siitä sen aikaista maailmankuvasta. Mä en käytän siis mieluummin sanaa maailmankuva kuin vaikkapa uskomus, koska uskomus on aika niin kuin ylimielinen sana, joka niin kuin sisältää sen ajatuksen, että tietää, että joku vaan uskoo näin, mutta tietää, että se ei ole totta. Eli sen aikaista maailmankuvasta. Mulle tuli todella vahva oivallus siitä, että tämä on, että mä oon tiennyt nämä aina, mutta näitä ei ole koskaan opetettu koulussa. Nämä tuntuu hirveän omalta heti, että nämä on ikään kuin tullut verenperintönä. Ja sitten mä tässä aloitin Savon Sanomissa, tuolla oli Ajassa kolumnipalsta. Mä aloitin siellä kolumnistina ja sitten mä aloitin heti, tuli okei, että aloitetaan helposta aiheesta, eli uskonnosta. Kirjoitin sinne tästä kokemuksesta ja viittasin Marita Liuliaan, mediataiteilija, jota oli haastellut 5 vuotta aikaisemmin tai 4 vuotta aikaisemmin. Marita puhui silloin, että vertaisi suomalaisia, japanilaisia ja korealaisia. Sanoi, että meillä on 2 yhdistävää tekijää. Toinen on niin kuin hyvin voimakas tekninen kehitys ja toinen on animismi. Eli uskotaan henkiin. Ja tämä oli silloin, se oli semmoinen mulle, että enpä koskaan tullut ajatelleeksi, mutta noinhan se on. Ja sitten sinä vuonna, kun olin näiden tutkijoiden kanssa kiertämässä pyhiä paikkoja, muistan, että minulla on yksi sienipaikka tässä lähellä Kirkokylää, josta vanha mehtä. Ja muistan siellä niin kuin hämärässä kävellessä tuli semmoinen olo, että nyt me on hyviä henkiä ympäröimä. Ja mä kirjoitin tästä kokemuksesta kolumnin ja totesin, että kun mä olin just liittynyt Facebookiin, missä kysyttiin niin uskontokuntaa, ja mä en laittanut siihen mitään, mutta mä ajattelin, että mä voisin laittaa, että mä oon evolut-animisti. Että mä ihan mielelläni maksan kirkollisveroa, koska kuitenkin kirkko tekee paljon hyvää, mutta toisaalta uskon henkiin. Ja sillä tavalla se oli jännä, tässä mä sain sitä palautetta muutamalta ihmiseltä. Yksi oli tässä Heinäveden entisen kirkkoherran leski, joka kirjoitti, että no nyt mä ymmärrän, miksi minun sielu lepää metässä. Ja sitten myös yksi lestadiolainen pariskunta, joka oli niin kuin, silloin kun ne asui Heinävedellä, ja sitten kuviteltiin, että ne on hirveän vanhoillisia, mutta niillä tuli ensimmäisenä tykkäyksi Facebookissa. Mutta joka tapauksessa sitten siitä tuli myös sitten niin kuin palaute myös muualta. Mä menin siihen samaiseen sienipaikkaan ja löysin Suomen suurimman herkkutatin samana päivänä, kun se oli kolumni on julkaistu. Mutta joka tapauksessa siihen Hoikansaareen sitten mä olin siinä seuraavana vuonna, kun mä olin kiertänyt tämän tutkijaryhmän kanssa, mä rupesin löytämään yhtäkkiä siis näitä, kun silloin käytiin monella jalkakivellä, joita sitten Juha Pentikäinen käyttää nimeä Seita, tai käytti nimeä Seita siellä niin kuin meidän retkillä. Mutta Kristian Karpelaan tuli kerran meidän retkellä ja sanoi, että joka on siis arkeologia on tutkinut Lappia paljon, sanoi, että Seita-sanaa ei kuulu käyttää, jos ei ole perimätietoa. Seita on semmoinen, mistä että ei voi niin kuin päältäpäin ei voi nähdä, mikä kivi on Seita, vaan se on aina siis jollain tavalla, että se on perimätieto, että se on uhrattu. Että ne voi olla hyvinkin vaatimattoman näköisiä, mutta tietää vaan, että tämä on pyhä kivi. Sen takia ei ole käytetty Seita-sanaa enää Heinävedellä ollenkaan, mutta sanotaan siis tämmöisiä
Lapin seitojen tämmöistä niin kuin isoja lohkareita, joissa on pienempiä kiviä alla. Joka tapauksessa silloin näin ensimmäistä kertaa Heinävedellä muutaman sillä retkellä. Ja sitten seuraavana syksynä, vuoden päästä, mä rupesin löytämään niitä ihan niin kuin tuosta. Ensimmäinen löytyi ihan meidän niin kuin kodin läheltä 100 metrin päästä. Lohkareita oli niin kuin kahtunut pitkään, sitten mä katsoin, että hei, tämähän seisoo 3 kivellä. Pari päivää myöhemmin löydettiin sitten 200 metrin päästä toinen. Ja sitten mä rupesin ihan kartasta katsomaan, että missä voisi olla semmoisia paikkoja. Mä löysin joku 10 kunta. Sitten mä kerran katsoin kartasta, että se nyt meidän lähellä on tämmöinen karttaan merkitty iso siirtolohkari Kallion lailla. Menin katsomaan sitä, huomasin, että no ei se mikään jalkakivi ollut, mutta se oli muuten tosi hieno, siis todella vaikuttava tämmöinen pystypaasi. Ja sitten mä huomasin, että siellä järven puolella se pystypaadissa oli ihan selkeät kasvot. Ja sitten mä menin mun vaimon Milenin kanssa pari viikkoa myöhemmin mentiin käymään Hoikasaaressa. Mä käytiin monta kertaa senkin kesän siellä. Ja siellä mulle rupesin miettimään, että minnekähän ne kasvot kahtoo. Ja otin kompassuunnan sieltä saaresta. Sitten mä menin myöhemmin siihen sen kiven luokse. Se kasvoseinä on ihan suora. Katsoin sieltä kompassilla, että mä katsoin, että ensin eihän tämä nyt sitten, kun toinen oli 19, toinen oli 200. Ja kun toinen oli 29 ja 210. Että hetkinen, että ei tämä nyt ihan sattunut. Ei kun hetkinen, 210 plus 29 181. Eli se heitti asteen, se suunta siitä. Eli nämä kasvot kahtoi suoraan kohti Hoikansaareen. Ja se Linjansaaren röykkiöhauta on se myös sillä ihan samalla linjalla. Ja sitten mä tajusin, että näillä on selkeä yhteys näillä kahdella kivellä. Ja sitten myöhemmin, pari viikkoa myöhemmin, siitä että se avautui tämmöinen, selvisi, että siihen niin kuin siinä on sen itse hyvin runsas tarina heimosta, joka on asunut sen kiven juurella. Se on oikeastaan tuossa elokuvassa, mä en sitä avaa sen enempää, koska tavallaan se on mutta siis se mutta joka tapauksessa ja siitä aukesi hyvin tämmöinen laaja tarina-aarrearkku ja samalla myös todella paljon tuli niin kuin hyvin mielenkiintoisia ajatuksia ja viisautta. Ja sitten mulla oli ajatus se, että mä halusin, silloin kun mä Jukko Kärkkäiseen tutustuin, mä käytiin Hoikasaaressa, mulla oli ajatus se, että me tehdään sinne tämmöinen niin kuin jonkinlainen elämyskonsepti tai tämmöinen kokemustuote, että viedään ihmiset sinne, ollaan siellä yön yli, että mä kerron sen tarinan ja sitten keskustellaan tavallaan, mitä se synnyttää, mitä se ihan mitä tahansa tavallaan, että se voi olla sitten semmoisena niin kuin pohjana laajemmalle keskustelulle. Se ei lopulta me saatu sitä, me nyt siinä mietittiin ihan yrityspohjaisesti sitä, että jos lähdetty tekemään sitä niin kuin tuotteistamaan. Ja silloin mietittiin rahoituksia ja muita. Mutta se ei sitten niin kuin loppujen lopuksi ei riittänyt ihan rahkeet lähteä sitä tekemään. Mutta siinä samalla sitten mä rupesin miettimään, että no toisaalta että kyllä tekisi mieli niin saada ne meidän videomateriaalit, mitä oli 20 tuntia siellä, että mä haluaisin ne jotenkin nyt saada työstettyä. Mä haluaisin siihen vähän rahoitusta, että mä saisin sen tehtyä. Ja siitä tuli sitten ajatus, että hei, perustetaan yhdistys, joka tekee tämän työn. Että haetaan siihen sitten tukea. Ja sitten me perustettiin Heinäveden muinaisseura. Eli siis suomeksi sanottuna Heinäveden muinaisseura perustettiin rahoitusinstrumentiksi. Perustettiin seura, tehtiin hirveän hyvä niin kuin Leader-hakemus. Leader on siis näitä maaseudun kehittämisrahoja, joissa on valtion ja kuntien ja EU-rahaa. Ja sitten tuli vielä, jätettiin hakemus, sitten käytiin käsittelemässä sitä kokouksesta, sitten tuli niin kuin täydennyspyyntö, se oli kesäkuussa jätettiin, se tuli täydennyspyyntö
oli 2 kuukautta aikaa siihen seuraavaan kokoukseen. Sillä välillä me löydettiin ehkä 10 uutta muinaiskohdetta. Kasvatettiin toimintaa, saatiin uusia yhteistyökumppaneita. Ja se niin tosissaan muinaisvuoron toiminta lähti jo rullaamaan. Tämä oli siis 2019 tai 2018. Ja sitten meni, kaikki oli oikeasti niin kuin nähtiin, että no nyt on hyvin. Ja sitten tuli uusi kokous ja meidän hakemus hylättiin. Se oli ihan se oli ihan henkilökohtaisesti. Se oli väärä hakija, se oli yksi joka ei tykännyt minusta. Mutta joka tapauksessa siinä vaiheessa kuitenkin meillä oli että mopo oli jo karannut käsistä. Meillä oli tullut paljon innokkaita ihmisiä, jotka on niin kiinnostuneita, ja sitten ruvettiin järjestämään retkiä muinaiskohteisiin ja jatkettiin toimintaa. Seuraavana keväänä saatiinkin sitten, järjestettiin Heinäveden Pyhät paikat -seminaari ensimmäisen kerran. Ja se oli huhtikuuta. Sinne saatiin semmoinen, tuossa oli just ravintola Heinekissä oli just aloittanut toimintansa. Minusta siellä yrittäjä oli niin kuin, hämmästeli mulle, että minkä ihmeen temppu sinä teit, että lauantai-iltana myytiin 84 lounasta. Että se siis tuli 80 ihmistä jostain pariltakymmentä paikkakunnalta. Ja sitten tehtiin Heinäveden Pyhät paikat -näyttely, joka on nyt meillä sitten tuossa Heimon tuvassa periaatteessa pysyvänä näyttelynä. Tässä on ollut tämän kesän ja ensi kesänkin vähän päivitettynä. Ja siihen saatiin Etelä-Suomen kulttuurirahastolta ja Olvi-säätiöltä saatiin siihen tukea ja Visit Karelialta myös. Ja sitten jatkettiin toimintaa. Sitten vähän myöhemmin, sitten mä sain 2 vuotta myöhemmin, mä kokeilin uudestaan tätä niin kuin leader-tukea. Ja sillä oli, tämä yksi henkilö oli vaihtunut pois, niin sitten saatiinkin sitä tukea. Pääsin tekemään meidän työstämään ne videot loppuun ja sain työstettyä vähän nettisivulle kaikkea tietoa siitä, mitä meillä on näitä kohteita. Sitten sitä seuraavana me saatiin Pohjois-Karjalan tulevaisuusrahastosta, saatiin kanssa, tehtiin tämmöinen Heinäveden muinaisreitit-hanke, jossa oli ajatuksena se, että me laitetaan QR-koodeja noihin muinaiskohteisiin. Tarkoitus on laittaa noin 50. Lopulta mä karsin niin vähän yli 40 sen määrän, mutta siitä putosi puolet pois, koska Metsähallitus ei antanut lupaa laittaa mailleen tämmöisiä A5-kokoisia laminoituja lappuja. Se oli siis luontopalveluiden kommentti oli se, että jos laittaa opasteita, heidän pitää laittaa ne itse, eikä heillä ole resursseja. Mutta saatiin joka tapauksessa, meillä on 20 paikkaa nyt opastettuna kuitenkin jollain tavalla. Sitten saatiinkin jo Taiken Hama-tuki, ja ne oli viimeisenä päivänä muistetaan, niin tämmöinen pitää hakea äkkiä projektia, me saatiin 2 kertaa. Eli toisella tehtiin Juuritsuolla Kivessä elokuva lopulta, ja toisella sitten ruvettiin järjestämään Heinäveden muinaisviikkoa. Se oli tässä tarina 2 vuotta sitten. Oli päätetty, että järjestetään muinaisviikko. Mä olin sitten Aleksei Tšakovin altalaisen kurkkulaulujen kiertueita järjestetty ympäri Suomea. Sitten mä halusin, että Aleksei tulee kesällä Heinävedelle, ja toinen sitten mä halusin sen Risto Ylihärsen, eli Risto-bändin Riston kanssa samalle lavalle. Ja me sovittiin ainoa päivä kesässä, joka sopi heille kummallekin, siitä toki esiin järjestetään konsertti, ja sen ympärillä järjestettiin Heinäveden muinaisviikko. Sitten mä olin varautunut siihen, että me tehdään lipputulolla tämmöinen pieni tapahtuma, mutta sitten 3 viikkoa ennen tapahtumaa yöllä katsoin, että taiteen keskustoimikunnalta oli tullut tukipäätös. Hän katsoi, että no, se on varmaan kielteen, että antaa olla. Katsoin aamulla, katsoin se kuitenkin yöllä ja sitten yhtäkkiä, saatiinkin 16 tonnia. Tapahtuma, jonka pitäisi alkaa 3,5 viikon päästä. Se oli semmoinen, että okei, että keltäs mä nyt soitan, että nyt ruvetaan tekemään. En mä voi soittaa kellekään tähän aikaan. Sitten, nyt mä kirjoitan sähköpostia. Ei, kun nyt mä en kirjoita yhtään sähköpostia, koska mulla ei aamulla niitä rahoja enää missään, koska mä olen innoissani luvannut ne kaikille. Mutta joka tapauksessa 3 viikossa sitten, mä olin 3 viikkoa vietin puhelimessa, sitten järjestettiin ensimmäinen muinaisviikko. Ja
sinne saatiin vähän toista ihmistä varmaan käymään. Ihan hyvä maine. Seuraavana vuonna järjestettiin toinen. Ja siihen saatiin kulttuurirahaston tukea. Mutta sitten tämä niin ensimmäisen muinaisviikon yksi seuraus sillä oli se, että kun oli se konsertti, Eero Peltonen olisi laulamassa Tulen synti loitsua tuolla lavalla. Ja Loiva Harri, joka oli mulla oikeana kätänä silloin, kun muinaisviikkoa tekemässä, lähti kävelemään siitä, käymään meillä. Me tehtiin Heneven satamassa siis se konsertti, ja mä olin 300 metrin päässä. Ja siinä matkalla rantaa pitkin kävellessä Harri huomasi, että täällä kuului tämmöinen niin kuin, kaiku tai niin kuin delay, joka on ihan niin kuin Pink Floydin Live at Pompeii -julkaisulla. Samanlainen kolmisuuntainen kaiku. Ja sitä sitten mietittiin, että tätä voisi jotenkin hyödyntää. Harri ajatus oli se, että tehdään Euroopan ensimmäinen ulkoilmastudio. Ja mulla oli jo aikaisemmin ollut mielessä, että mä olin jo tuonut muusikoita näille muinaispaikoille, koska minusta ne on todella inspiroivia. Ja sitten mä mietin, että okei, tehdään tämmöinen niin hanke, että tuodaan muusikoita tosiaan testaamaan näiden paikkojen akustiikkaa. Ja sitten vielä, tässä oli meidän varapuheenjohtaja Vansen Katista sanoi puhelimessa, että tästä joku hanke. Ja sitten mä ajattelin, että no, nyt tässä löytää jostain joku kansainvälinen yhteistyökumppani. Ja samana iltana mä näin Shannon Hanspalin videoita, semmoinen britti jazzmuusikko ja tutkija Cambridgeissa ja Anglia Ruskin Universityn vanhempi lehtori, joka oli tehnyt väitöskirjan Frank Zappan sävellyksestä ja oli analysoinut niitä. Ja ne oli sillä tavalla niin innostavia, että mä oli semmoinen olo, että hei, että me on juteltava tämän ihmisen kanssa. Kaivoin Shannonin sähköpostin, lähetin sille joskus 5 aikaa aamulla sähköpostia. Se vastasi puolen päivän aikaan innoissaan. Viikkoa myöhemmin meillä oli ensimmäinen Zoom-palaveri. Siellä vaan mainittiin, että meillä olisi tämmöinen ajatus tuoda niin muusikoita Heneven mehtiin soittamaan. Ja se oli sille, että tämä on aivan ainutlaatuinen, tämä on mieletön juttu. Sitten että onko ihan oikeasti? No okei, että painetaan päälle. Sitten mä rupesin miettimään, että mistä tähän voisi saada rahoitusta. Kyselin maakuntaliitosta, mutta meillä oli se edellinen hanke, oli silloin vielä kesken, että ei ehkä ihan niin kuin, että en tämmöisenä, että Luova Eurooppa on sitten varmaan se. Ja otin selville Luova Eurooppa tukien sääntöjä, että me tarvitaan 3 EU-maata mukaan. Ja se oli syksyä, tammikuussa oli tulossa niin kuin haku menossa umpeen. Etittiin yhteistyökumppaneita ja sitten joulukuussa Peltosen Eeron kautta löytyi Lauska, latvialainen kansanmusiikkijulkaisija. Ja heidän kautta löytyi Fungo Azul, portugalilainen Sininen Sieni-järjestö, joka oli tehnyt Algarven alueen ääniarkiston. Heille sitten meillä oli Zoom-palaveri, ja kerrottiin, että jo tämmöinen ajatus on. Ja ne ei niin innostu tästä kovasti. Sitten tuli lisää ihmisiä. Meillä oli semmoisia hyvin sekavia niin keskusteluita, joissa niin heiteltiin ideoita. Sitten viikkoinen deadline, mä rupesin kirjoittamaan hakemusta ja puoli vuotta myöhemmin se meni läpi. Eli saatiin sitten 2-vuotinen Luova Eurooppa-hanke nimeltä Echoes of the Ancient, jossa ajatuksena on siis se, että me tuodaan muusikoita, äänitaiteilijoita, äänittäjiä ja tutkijoita näille Heneven muinaispaikoille, akustisesti mielenkiintoisille muinaispaikoille. Ja sillä ajatuksella tehdään sinne ulkoilmastudio. Ja studio tarkoittaa sitä tässä tapauksessa, niin kuin toisin kuin studio, yleensä studio, niin kuin perinteinen studio on keinotekoinen tila, jossa ulkomaailma on suljettu kokonaan pois. Me tehdään niin päin, että se studio koko studiosta perustuu tietoon, eli me opitaan, miten ne toimii. Mitä niissä paikoissa pystyy tehdä, miten niitä akustiikka toimii, minkälainen niin kuin, eri säillä, eri vuoden aikoina, eri vuorokauden aikoina, eri soittimien, eri muusikoiden kanssa. Tavallaan se on niin kuin jatkuvasti muuttuva, mutta me kerätään tavallaan sitä tietoa ja tavallaan kokemusta. Ja sitten siinä sivussa tehdään sitten ainakin yksi
levy, 1 musiikkielokuva, 1 kirja. Ja tämä on nyt meneillään parhaillaan. Ja tämän turvin me tehtiin kolmas muinaisviikko oli nyt elokuussa, liittyi siihen. Ja 4. on tulossa sitten ensi vuonna heinä-elokuun vaihteessa, alkaa sunnuntai, joka on 26. päivä. Ja siitä viikko eteenpäin. Ja sitten meillä on myös Echoes of the Ancient-hankkeen päätösseminaari, ja siellä on kansainvälistä ohjelmaa paljon siitä. Joo, mutta tämä oli historia, mitä noin niin kuin lyhykäisyydessä tavallaan mitä niin kuin muinaisseuran tässä 7 vuoden aikana on tapahtunut. Sanotaan niin kuin aika hurja kehitys jollain tavalla. Tässä yksi iskulause on meillä, että muinaisuudessa on tulevaisuus, ja mä jotenkin uskon siihen. Sitten mitä niin kuin meillä on, mitä me nyt tehdään, siis meillä on tämä Echoes of the Ancient-hanke on nyt vienyt aika lailla huomioon, ja siinä tietysti tulee yleisölle aina näitä siis että kun tuo muusikoita, niin pyritään järjestämään myös yleisötilaisuuksia. Sitten me järjestetään retkiä näille muinaispaikoille. Ja siis nyt meillä on, mutta helpommin saavutettavissa on tietysti meidän nettisivu muinaisseura.net, missä meillä on siellä listattuna noin 160 Heinäveden muinaiskohdetta. Silloin kun me aloitettiin, niin museoviraston rekisterissä oli 39. Mutta me on löydetty sitten paljon muita. Niistä osa on ihan selkeästi että ihan arkeologin tarkistamisessa, että ne on ihan selkeästi arkeologisia kohteita. Mutta joukossa on myös aika paljon semmoisia, joista ei voi varmasti tietää. Ja lähinnä on niin kuin sanoa, että tämä on niin kuin, että nämä on niin kuin todennäköisiä, jollain tavalla jostain syystä todennäköisiä pyhiä paikkoja tai muinaispaikkoja. Ja että esimerkiksi yksi on esimerkiksi nämä jalkakivet, joita siis meillä on Heinävedellä tiossa, niitä on 40. Niitä ei siis, arkeologia ei jalkakiviä tunnista yhtään miksikään. Mutta siellä on osa semmoisia, joista esimerkiksi Aimo Keijonen geologia on sanonut ihan selvästi, että nämä on ihan selkeästi ihmisen asettamia. Sitten on joitakin semmoisia, joista näkee ihan selvästi, että tämä on niin kuin jääkauden työtä, että tämä ei ole ihan täysin luonnollinen. Mutta sitten suurin osa niistä, noin 40, on semmoisia, joista ei oikein ihan varmasti tiedä. Saattaa olla, että se on kokonaan jääkaus tehnyt sen, että siellä on jäänyt pieniä kiviä, kun on maamassat siirtynyt, ne on jäänyt sinne niin kuin pehmeämmän maa-aineksen väliin ja jäänyt sen kiven alle, ja sitten on huuhtoutunut pehmeä maa-aines pois veden mukana. Mutta voi olla, että sitten siellä, että mahdollisesti siinä on jäänyt pari kiveä, ja sitten esimerkiksi siinä on ihmiset käynyt nostamassa yhdeltä kulmalta, käynyt lisäämässä ne siis yhden. Ja mahdollisuuksia on paljon. Ja toisaalta sitten taas näihin niin jalkakiviin, yksi mitä kun sillä käydään, niin monet sitten jotkut miettii, että no minkä takia nämä on, että miksi tämä on nostettu tämä kivi ilmaan, mikä tämän tarkoitus on, ja mitä merkityksiä tähän on liitetty. Sitä mä oon sanonut sitten, että jos ajatellaan, että täällä on vähän yli 10 000 vuotta sitten Heinävedeltä on lähtenyt jääkaus. Ensimmäiset eläimet on tullut seurannut jääreunaa. Todennäköisesti ensimmäiset ihmiset on seurannut eläinten perässä. Outokummusta on löytynyt vähän yli 8000 vuotta vanhoja asuinpaikkoja, mutta todennäköisesti se on vielä vanhempaa sinne kuin asutus täällä. Mutta joka tapauksessa siis käytännössä siis täällä on enittänyt asua yli 500 sukupolvea ihmisiä. Niin sinä aikana ja se suullinen perimätieto on katkenut varmaan 10 kertoja. Ja sitten esimerkiksi jos on joku jalkakivi, jonka on joku niin kuin heimo nostanut ylös, sitten se on ennättynyt unohtaa, mistä se on tullut. Sitten on tullut joku toinen heimo, sitten he näkee, että hei, täällä on tämmöinen. Ne on niin kuin näkee, että se voi olla, että siihen on keksitty vaikka mitä teorioita, että mistä se on siihen tullut. Eli sitä meillekin paikalle, että olen sanonut, että me voidaan ihan hyvin keksiä vaikka 10 teoriaa, mikä tämän paikan merkitys on ollut. Ja ne kaikki teoriat voi pitää paikkansa.
Ja sama sitten, siis kun puhutaan noiden jalkakivien, vaikka ne siis jalkakivien iästä, koska ne kivien ikiä on hyvin vaikea, siis sillä tavalla, että on esimerkiksi niin kiven, jos kiveä on muokattu, niin on, tämä Aimo Keijonen sanoo, että tietyt maasalpalajit, niistä häviää, ne niin kuin himmenee, niin kuin hakkaussalat himmenee noin 100 vuodessa, kvartissa himmenee 1000 vuodessa. Mutta tavallaan muuta ei tiedä, että sitten se voi olla, sitten sen jälkeen se voi olla ihan mitä tahansa. Ja se jalkakivistäkin sanoo, että no joo, no tuo saattaa olla muutama 100 vuotta, tai sitten se voi olla vaikka 10 000 vuotta. Se on niin ehkä meidän erikoisala, tai yksi meidän erikoisaloista on se, että me todetaan, että no ei me tiedä. Me tiedetään tosi paljon paikkoja täällä, hienoja paikkoja, mielenkiintoisia paikkoja, mutta tavallaan siis se, että jos meiltä kysytään niin tarkkoja vuosilukuja, niin sitten vaan pitää todeta, että tätä voi spekuloida. Mutta siis se, että me on hyväksyttävä se, että me tiedetään tosi vähän, ja me tullaan tietämään tosi vähän todennäköisesti niistä. Mutta siis se, että me ei tiedetä, se ei estä meitä kokemasta niitä paikkoja. Ja toisekseen edelleen käytän Juha Pentikäisen lanseeraamaa Heinäjoen pyhät paikat -termiä, koska se on hyvä, siinä mielessä hyvä, että jos sanotaan, että joku paikka on pyhä, niin se on periaatteessa täysin subjektiivinen kokemus. Jos joku kokee, että joku paikka on pyhä, niin sitä on toisen turha mennä kiistämään sillä, että ei tämä ole, jos se itselle on. Ja toihan mä uskon siihen, että jos me koetaan, jos me kiinnitetään huomio johonkin paikkaan tuolla luonnossa, tai koetaan siellä jotenkin semmoinen, että se koetaan se merkittäväksi, niin mä uskon, että varmasti se sama on menneillä vuosisadoilla, menneillä vuosituhansilla on ollut ihmisiä, jotka on kokenut jotenkin samalla tavalla. Mutta joka tapauksessa meillä on siis nettisivulla meillä on siis listattuna noin 160 kohdetta, joissa on siis näitä aika paljon näitä jalkakiviä, sitten meillä on luolia, sitten on näitä siis museoviraston rekisterissä olevia, siellä on siis näitä pronssikautisia hautoja. Sitten meillä on kalliomaalauksia annettiin, jossa Heinävedellä 6. Osa niistä on mahdollisesti voi olla aika nuoriakin, mutta joka tapauksessa on 6. Sitten on erilaisia tarinapaikkoja, pari kuppikiveä, niitä on Heinävedellä tosi vähän, mutta todella paljon kaikenlaista. Ja sitten me on järjestetty retkiä, ja meillä on retkikohteena ollut noin 30 kohdetta, missä me käydään. Yhden päivän aikana olisi ennättää käydä ehkä 4. Ja tuolla nettisivulla on kanssa, siellä on videoesittelyitä on siis tästä Heinäveden pyhät paikat -hankkeesta, ja vähän uudempia, siellä on vähän yli 40 kohteesta. Ja sitten tämmöisiä artikkeleita, laajempia kuvauksia kohteista, nyt esittelyitä voi on ehkä 450. Sitten on jonkin verran myös ihan yleisartikkeleita muinaishistoriasta ja muinaiskulttuurista, ja sitten on myös kartta, jossa on merkitty tärkeimmät kohteet ja myös jonkin verran reittiehdotuksia siitä, että jos haluaa käydä niitä itse tutkimassa niitä kohteita. Ja joo, ja toiminta jatkuu. Varmaan järjestetään Pyhät paikat -seminaari jossain vaiheessa. Muinaisviikko on taas heinä-elokuussa. Ja sitten myös Echoes of the Ancient -hanke jatkuu vielä vähän yli vuoden. Sen nettisivu on echoesoftheancient.com. Se löytyy myös sillä Muinaisseuran sivulta. Mutta sieltä sinne, jos eksyys kiinnostaa, niin siellä on helppo viettää semmoinen, että jos lounastauolla menee, voi käydä huonosti, koska videomateriaalia pelkästään on melkein 10 tuntia. Sinne vaan, tervetuloa. Ja tervetuloa retkelle.